Tervetuloa seuraamaan LMMS, musiikkia tietokoneella videosarja. Nimi LMMS tulee Linux Multimedia Studio sanoista. Linux Multimedia Studio on musiikin tekoon tarkoitettu ohjelma, hyvin vastaava kuin Windowsilla toimiva FL Studio, joka on kylläkin maksullinen ohjelma. Ohjelman avulla voidaan siis tehdä tietokonemusiikkia. Klikataan sivuilta Download, ja täältä löytyy omat versiot Windowsille. Itse ajan tällä hetkellä Windows 7 ohjelmaa, ja lisäksi löytyy Linuxille vastaavat versiot. Siirrytään ohjelmaan, olen itse sen jo ladannut. Suljetaan tästä ensinnäkin tämä FX-mikseri alhaalta ensin pois, palataan siihen myöhemmin, ja suljetaan tässä vaiheessa vielä nämä Song Editor ja Beat and Bassline Editor. Konemusiikkisävellyksen rakennuspalikkoina toimivat ääninäytteet, eli samplet. Ja näitä ääninäytteitä löytyy täältä ohjelman vasemmasta valikosta, ja valitaan tässä kohtaa nyt vaikka tämä My Samples. Täällä on erityyppisiä ääninäytteitä, ja valitaan vaikka Drums, sieltä löytyy rumpuja. Ja ääninäytteitä päästään esikuuntelemaan klikkaamalla kyseistä ääninäytettä. Ääninäytteitä, esim. Näitä rumpuja, voidaan siirtää tähän Beat and Bassline Editoriin. Poistetaan tuo tässä vaiheessa. Eli raahaamalla esimerkiksi tämä Bassdrum Acoustic 01 niminen rumpu. Ja kokeillaanpa editoida tänne tahti. Tähän tyyliin toimii sävellyseditori. Aika siis juoksee tuolta vasemmalta oikealle. 4 iskun tahti. Luodaanpa seuraavaksi uusi patteri. Tämmönen uusi Beat and Bassline patteri. Nyt edellinen oli siis tämä patteri 0 ja nyt loin patteri numero 1. Tehdään tänne joku toinen. Astetaan tänne toinen soitin. Vaikka tämä Clave 01. Ja laitetaan sille jonkin tyyppinen sekvenssi. Vaikka tämmönen tehdään vielä kolmas, eli nyt meillä on Beat and Bassline 2 niminen patteri käytössä. Asetetaan tänne vielä joku kolmas soitin, vaikkapa näin. Okei, näitä Beat and Bassline editorin pattereita päästään yhdistelemään Song Editorissa. Avataan tämä Song-editori. Täältä voidaan turhat tässä vaiheessa poistaa, ettei ne sekaa täällä. Otetaan kaikki muut pois, mutta jätetään tänne ainoastaan nämä kyseiset kolme patteria, joita äsken teimme. Eli nyt meillä on editoituna Beat and Bassline 0, jossa oli tämä passorumpu. Tätä voidaan lisätä kyseistä patteria tänne Song-editoriin. Kas näin. Lisäksi voidaan laittaa tänne tuo Beat and Bassline 1 oleva Clave-rumpu. Ja Beat and Bassline 2 oleva hihat-rumpu. Eli sävellys tapahtuu näihin Beat and Bassline editoreihin ja lopullinen sovitus tehdään tänne Song Editoriin. Yksinkertaista.